Se on jumissa. No saivat suosia. Ihan huono. Seiso. Seiso. Joo. Kyllä. Mihin sä menet? Mihin sä menet? Mitä sä teet täällä? Mitä? Mitä tapahtuu? Niinku sit se oli vaan sellainen, mikä sun oikea nimi on? Älä kuvaa. Mama! Sinussa kuin kirsi kuveran pentuja suussa. Moi! Rakastumasta.
Kuvataanko täällä minun pyllyä? Puukko hyppää, ei pietä jos hipaa sen. Mistä olet tehnyt tämän karvan tähän? Älä töki minun harmaata karvaa. Sä teit tämän minun vuokseni. Siis tämän biisin. Hei, onks... Norsu. Gei. Pus, art, kurkku, purki, nam. No. Tapella, auki! Kamera. Moi Jalmari. Toi on vinos. Se lähtee kohta irti. Käy vinos. Herranjumala! Ujuri!